Moikka vaan. Tänään mä ajattelin näyttää teille katsojille pikkasen mun drone-kalustoa. Reppu mukana täällä luonnon keskellä ja tsiikataan vähän noita laitteita. Eli mulla löytyy nyt sitten mukana repussa kopterin lisäksi tällainen näytöllinen ohjain kaulanauhalla. Tosi hyvä idea. Monta laitetta kun on käsissä, niin muistaa pitää tätä kaulanauhaa. Jos sattuu käymään silleen, että lipsahtaa syystä tai toisesta ote tuosta ohjaimesta, niin se pysyy mukavasti tuossa kaulalla eikä tule damakea sitten, kun se osuu tuonne maahan. Eli se on hyvä. Ja otetaan vähän kahvia vielä. Mä oon tosiaan Marko. Mä näytän teille tällä kanavalla vähän Suomea ylhäältä päin tuolla mun drone-kalustolla kuvattuna, ja sitten jonkun verran käydään läpi näitä erilaisia tekniikoita ja näitä vähän laitteita, parametreja, vähän minkälaisia filtreitä kannattaa käyttää eri kuvaustilanteissa, pilvisellä, aurinkoisella, säällä, ja sitten käydään jossain kohti myös läpi sitten vähän noita sään vaikutuksia tuon kopterin lennättämiseen ja visuaalista näköhavaintoa tuohon laitteeseen sitten. Miten tuommoinen pieni piste löytyy sitten tuolta taivaalta, kun se on esimerkiksi 300-400 metrin päässä. Ja sen lisäksi miten opitaan lukemaan noita parametreja sitten tuosta laitteen näytöltä. Jees, eipä siinä. Mä kaivan ton kopterin tosta repusta ja lyödään se päälle ja näytän tonne kameralle vähän sitten miten toi näyttö toimii ja minkälaisia valoja ja piippauksia toi itse laite pitää, kun sen laittaa tulille. Ja sitten tärkeää meillä on tietysti vielä, että ennen kuin lähdetään ilmaan, niin odotellaan, että noin satelliitit kytkeytyy sitten kiinni tuohon kopteriin, että olisiko silleen, että noin 12 satelliittia kun on kiinni, niin silloin on hyvä lähteä lentoon, ja sitten tämä home pointti on päivitetty, jos signaali katkee syystä tai toisesta, kun olet ottamassa kuvia tai videota tuolta taivaalta, niin kopteri osaa sitten vähän asetuksista riippuen niin palata tähän koti GPS-pisteeseen tai sitten jos olet asetuksista laittanut sen hover-moodin, niin sitten se signaalin katkettua jää sitten leijumaan paikalleen, mutta itse on suosinut RTH eli Return to Home -toimintoa signaalin katketessa, eli se osaa sitten tosiaan tulla, varsinkin jos on tälleen luonnonohjelmassa maastossa, missä on metsää ja muuta, niin se ei jää sitten leijumaan tonne taivaalle, eikä sulla ole visuaalista näköhavaintoa siihen, ja se osaa sitten tulla kotiin sitten signaalin katkettua. Sitten hover-toiminto on tietysti hyvä jossain tietyissä tilanteessa, kun ollaan esimerkiksi otettu sensorit pois ja ollaan sisätiloissa katon alla tai sun muuta, niin silloin ei ole suotavaa, että se lähtee signaalin katkettua sitten hakemaan sitä RTH-pistettä jollain esimäärätyllä korkeudella, kun ollaan katon alla. Että silloin on hyvä laittaa se siihen hover-moodiin se sitten. Mutta joo, kaivetaan tuo laite tuosta repusta ja tsekataan vähän laitetta päälle.
Mulla on tosiaan tää DJI Mavic 3 Classic ollut nyt viimeisen pari vuotta ja oikein mainio vekotin. Tarpeeksi pieni menee tommoseen päiväretkireppuun hyvin, missä kulkee sitten kalustolliseksi vähän vaihtovaatetta, voikkaria, banaania, vettä, kahvia, ensiaputarvikkeita, mitä nyt sitten tarvii tommoselle NS-päiväretkelle. Kaikki menee mukavasti yhdessä repussa, ei tarvii rajata metsään tai muuhun retkelle niin isompaa kalustoa. Mutta joo, kopterilla on tosi näppärä toi propellien kautta gimbaalin suoja tommonen. Pyöritetään tuohon kopterin ympärille ja se on oikein mukavasti siinä sitten. Tukee sitä tuolla repussa ja saa helposti myös pois. Laitetaan vähän masinaa tosta päälle. Mulla on itellä tää Flymore Combo. Siinä on 3 akkua. Se on oikein hyvä, vaikka näissä aika pitkä lentoaika onkin, että yli puolta tuntia reippaasti lentää yhdellä akulla. Kun ottaa sen vielä lämpimästä. Varsinkin sitten syksyllä ja talvella kun lennättää, niin on hyvä pitää jossain villasukan sisällä tai jossain muussa vastaavassa lämpöisessä, niin kun se ottaa sitten tuolta repusta, niin se akku on sitten tarpeeksi lämmin, kun lähdetään operoimaan, niin silloin se lentoaika on myös pakkasilla tarpeeksi pitkä. Ja kuten näkyy, niin siellä on nyt sitten akku täynnä ja kopteri on ns lentovalmis. Vilkaistaan tosta näytöltä. Vielä siellä paistaa oranssilla yläreunassa, eli hakee vielä pikkasen noita satelliitteja ja ilmoittaa mulle sitten kohta kun tää niin sanottu kotipiste on päivitetty ja tarpeeksi iso määrä. Näin, sieltä se kuuluukin, heleä naisääni. Ja nyt sitten on tarpeellinen määrä satelliitteja aktivoitu ja voidaan lähteä NS turvallisin mielin sitten tonne taivaalle. Nyt näyttää siltä, että on 16 satelliittia kiinni tällä hetkellä ja taitaa mennä parhaimmillaan tonne 32. Vähän sitten lokaatiosta ja maastosta riippuen. Mutta joo. Videon parametreja on nyt esimerkiksi tuolla sitten on 4K 25 freimiä sekunnissa ja sulin aika on sitten 1/50 sekuntia, eli aika semmonen näppärä, ei sitten kuva ei ala hyppimään eikä pykimään eikä mitään, että saadaan aika sulavaa kuvaa. Tässä Mavic 3:ssa on vielä sitten toi säädettävä tuo kameran aukko ja sitä kautta saadaan sitten säädettyä myös sitä parametria, että sen lisäksi, että meillä on framerate hyvä tuon sulkimen nopeuteen nähden, niin sitten on vielä tuo aukon suuruus. Tällä hetkellä mulla on nyt se tossa 5.6 f-stopissa. Aika hyvä, kun kuvataan esimerkiksi vähän laajemmalta alueelta. Esim. Nyt kun ollaan täällä mettän keskellä, niin saadaan semmoista kivaa syvyyttä siihen videoon sitten, että se näyttää sitten dynaamiselta sitten, kun sitä katsotaan esimerkiksi täältä YouTuben kautta tai somessa tai missä nyt sitten, mihin sitten halutaankaan editoida sitä matskua. Ja
Joo, eli laite on niin sanotusti nyt tulilla. Odottaa vähän komentoja tossa. Mutta katsotaan sitä. Mä näytän tähän videon päätteeksi sitten tästä. Nyt ollaan muuten tosiaan, jos en maininnut sitä vielä tässä, niin ollaan täällä Tuusulan kautta Mäntsälän rajalla Kellokoskella. Ja mä näytän tähän videon päätteeksi sitten pikkasen maisemaa tuolta ylhäältä. Tehdään semmonen pieni kamera jo sitten tohon noin 4K laadulla ja näin poispäin. Mutta tähän nyt kun höpötellään vielä tässä luonnonhelmassa, niin mitähän tässä nyt voisi sitten vähän esimerkiksi suunnittelusta voidaan vähän puhua. Kuvauskeikan suunnittelusta. Se on hyvä tietysti ladata sekä ohjaimen että kameran kaikki 3 akkua, varsinkin tässä Flymore-kombossa täyteen. Muistaa formatoida tarvittaessa muistikorttia ja ennen kaikkea laittaa se tuonne kopteriin kiinni, ettei käy niin, että kotona sitten vasta huomaat tai kun olet kuvausta aloittamassa, että kortti onkin kotona. Ai, mahtavaa. Itsellä ei ole vissiin kertaakaan vielä tässä vuosien aikana käynyt, että aika hyvän semmoisen checklistin käyn läpi ennen kuin lähden kotota, että kaikki on varmasti mukana. Akut on ladattuna, filterit löytyy. Sitten syksylle, talvelle vähän otsalamppua. Tosi hyvä muistaa ottaa mukaan. Sitten tosiaan akuille vähän villasukkaa tai jotain, että ne pysyy lämpimänä sitten vähän lämpötilasta riippuen. Ei kesällä niinkään sitten tarvitse, mutta tuossa ne kulkee ravussa kuitenkin mukana. Ja sitten vähän hyvä olla sitten tietysti, niin kuin mainitsin, niin vähän kahvia, vettä, vähän voikkariin mukana, ettei energialevelit sitten. Sen lisäksi, että on kalustossa akut täynnä, niin se on hyvä olla myös itsellä sitten virtaa, niin silloin onnistuu myös kuvaukset paljon paremmin. Ei tule ärrimurria ja näin poispäin, jos verensokerit pääsee laskemaan. Hyvä syödä tietysti himassa kotona ennen lähtöä jo vähän sitten. Että hyvää suunnittelua tämmönenkin harrastus tavallaan vaatii. Jees. Sitten puhutaan pikkasen vielä tuosta säästä. Nyt on täällä Kellokoskella tämmönen puolipilvinen. Aurinko helottaa aika hyvin tähän kalliolle, metsäkalliolle tällä hetkellä. Sitten on hyvä katsoa vähän sitä sääennustetta, kun lähdet sitä lentooperointia tekemään, että minkälaista keliä se on luvattu suurin piirtein siihen aikaikkunaan, kun oot siellä taivaalla. Aurinkolase ja lippalakkia vähän päähän. Ja sitten tuuli on tietysti aika tärkeä ottaa huomioon, että mistä suunnasta tuulee ja millä voimakkuudella ja miten se ehkä vaikuttaa siihen sitten materiaaliin, mitä ollaan ottamassa. Tämmönen NS-markkinajohtajan kopteri. Tämäkin on kohtuullisen iso, tommonen parikymmentä senttiä pitkä. Jalat siihen vielä päälle ja potkurit. Tää on tosi vakaa tuolla taivaalla, vaikka onkin pieni puhuri. Gimbali pitää kameran erillisenä tosta kopterin liikkeestä, ja kopteri kun on GPS-paikannuksella kiinni tuolla, niin se yrittää pitää sitten puhurilla tuulella sitä omaa positiota, sen minkä pystyy, mutta kamera sitten pyörii tuossa NS-gimbalin varassa, että vaikka kopteri ottaa vähän puhuriin vastaan, niin varsinkin sitten videossa kuva pysyy vielä kohtuullisen stabiilina, ja näin ollen sitten taltioitu materiaali näyttää sitten
editoinnin jälkeen myös katsojille hyvältä. Itse suosin tietysti semmoista tämän tyylistä keliä, että on poutasta ja tuuli on sitten semmoista maltillista. Niin huolimatta siitä, että vaikka toi kameran kimbaali onkin hyvä, niin se, että on vähän tuulinen keli, niin se edesauttaa vielä sitten sitä materiaalin onnistumista. Oikein ND-filtteri sitten keulalle. Nyt taitaa olla toi ND16 suodin tossa oikein hyvä tämmöiselle puolipilviselle kesäpäivälle. Sitten multa löytyy 3.2 tuolta vielä, mutta sitä ehkä tulee käytettyä sitten jossain tyyliin vesistön äärellä. Ollaan veneilemässä kalareissulla, ollaan järvellä kesällä. Aurinko paistaa kirkkaalta päivältä ja vesi heijastaa vielä, niin silloin voi olla toi ND32 hyvä. Mutta uskoisin, että myös tällä ND16 filsulla pärjää, kun säätää sitten vielä kameran aukkoa sopivaksi. Niin oikein hyvä tulee. Ja sitten aamulla auringon nousun jälkeen, illalla ennen auringonlaskua, niin varmaan toi ND8 on sitten hyvä. Ja tosiaan suljin mulla on aina sitten siinä 1/50 sekunnin parametrissa ja sitten 4K kuvaa 25 freimiä sekunnissa. Että se on sitten oikein mukava, niin kuin tuossa videon alussa mainitsin, niin silloin kuva ei hypi eikä pyi eikä mitään ylimääräistä tuu siihen. Panoroinnin kanssa vielä malttia, että jos tarvii panoroida kopterilla sivulta sivulle, niin harkittuja, todella määrätietoisen pieniä liikkeitä ohjaussauvasta. Että panoroinnin kanssa on joskus vielä vähän sitten ongelmia ton kuvan laadun kanssa, mutta siihen kun pikkasen panostaa, että ei tee liian suurta kaarrosta liian nopeasti, niin silloin se kuva näyttää myös sitten hyvältä. Joo, laitetaan tästä hetkeksi vielä laitetta kiinni ja juodaan kahvi loppuun ja sitten mä tosiaan näytän tähän videon loppuun sitten pikkasen tästä. Tää on tämmönen suht iso kallioinen metsäosuus täällä Kellokoskella, että nostetaan tästä nyt sitten ilmaa ja tehdään semmonen pieni NS-alueen kartoitus kameraa jo yhdellä otolla ja mä laitan sen vielä tähän tämän mun höpötyksen perään. Mutta joo, kiitos vielä, kun jaksoit katsoa videota tänne asti ja tosiaan kanavalla sitten jatkossa myös lisää täältä Suomesta, ehkä jostain muista EU-maista jatkossa jokunen klippi saattaa eksyä, mutta enimmäkseen täältä kotimaasta sitten tulee näitä drone-videoita vähän laidasta laitaa, kaupungista, luonnosta. Tulee eri vuoden aikoina, että nyt on tosiaan kesä, mutta kanavalta taitaa löytyäkin nyt joku ruskavideo viime syksyltä ja joku pimeä video, että oikeastaan vuodenajasta riippumatta niin tänne laitan sitten jatkossa sitten vähän täältä Suomesta sitten ilmavideoita ja sitten jonkun verran katsotaan sitten myös näitä erilaisia sään, pimeyden, talven, kylmyyden, lämmön vaikutuksia tuohon kalustoon ja tosiaan miten kannattaa sitten suhtautua ja laittaa noita asetuksia tuonne kameraan ja ohjaimeen, kopteriin ja saadaan sitten oikeastaan vuodenajasta tai kellonajasta riippumatta, jos on kova palo lähteä kuvaamaan ja on joku tosi nasta mesta lokaatio, niin
ei ole sitten niin kuin ns. Esteitä sille, jos ei sää näyttele sitten liian suurta roolia siinä, niin kaikki on tavallaan toteutettavissa. Mutta jees, katsotaan tosiaan tähän loppuun pieni kameraajo vielä tästä yläpuolelta ja palataan sitten seuraavien videoiden merkeissä tässä lähiviikkoina, lähipäivinä. Katsotaan miten tässä nyt sitten aika riittää tehdä lisää matskua. Jees, kiitos, moikka!